yliopiston lääketieteen opiskelija Tuomas Puhakka, ikää 22 ja Kuopion painon nostajat on seurannut. Jere Savolainen valmistautuu. Kisaajia on mielenkiintoinen kilpailu kaikin puolin. Tuomas Puhakka 225 ja Ville Viikman valmistautuu. Ja tuo. Ja Puhakka tulee sivuminen omaan henkilökohtaisen ennätykseen, jos tämä kautta nyt tällä kertaa tulee, ja kyllähän se tulee sieltä Kuopion painonnostajien mies näyttänyt tähän asti hyvää kyykkyfiilaria. Ja ylös vaan, työnnä, tulee, usko! Ei mitään, hätä 2-1 menee. Ja ylös sieltä. Ja työntää vaan. Ja Puhakka hakee omaa henkilökohtaista ennätystään 140 kiloa. Ja ylös vaan, työnnä. 3-0, se oli jopa helppo. Ja sieltä tulee mukaan tuo loppuasti. Noin sit. Omaa rekkarautaa taas. Nyt anna mennä. Ja sieltä vetää vaan. Nyt tarvitsee mies kannustusta tosiaan. Saadaan itsestään irti tähän viimeiseen nostoon. Viikon valmistaudu. 2.60 Tuomas Puhakka. Nyt tarvitaan. Nyt huolella sitten. Älä päästä yhtään nostamaan. Tiukkana koko ajan. Täysillä! Vedä! Täysillä! Nyt oli